saa. Nyt aukenee Bertrandille. Tilaa päädyssä on Vauhkonen. Toisella puolella Spasek. Nyt viisi raitin pelaaja. Kimilän laukoo ja laukoo Tappara johtoon. Tappara kolmas ylivoima tuottaa tuoksen. 41 sekuntia jää Anssi Löfmanin. 2 minuuttista jäljellä, kun Valtteri Kemiläinen tekee maalin kolmanteen peräkkäiseen otteluunsa ja vie Tapparan 1-0 johtoon. 10-20 on ottelun kolmatta erää jäljellä, kun kemilaisen taikasauva heilahtaa. Kauden 4. maali Valtteri Kemiläiselle. Viidellä raitin pelaajalla Tappara jauhaa. Rindel ovat viivassa. Leskinen pääsee kääntämään poikittain syöttöä ja Jukuri tasoittaa pelin 1-1. 7.43. Kristian Afanasjev laukoo suoraan syötöstä kauden toisella maalillaan Jukuri tasoihin. Risto hyökkäys alueella. Pitkään kaivettiin kiekkoa kulmauksessa 3-3 vastaan ja Jukurit nousee tasoihin, kun vajaat 8 minuuttia on kolmatta erää jäljellä. Kristian Afanasjev, 22-vuotias veläshyökkäjä, tekee kauden toisen maalinsa. Ensimmäinen osuma syntyi heti kauden alussa Kuopiossa Kalpaa vastaan ja nyt toinen osuma Tappara vastaan kotiottelussa. Ville Leskinen tarjoilee Afan. Heljako torjuu ja nyt pitää sitten Atte Mäkinen kiekon alueella. Syöttö keskustaa, seuraava paikka tulee, Pulkkinen ja Jukurit johtaa! Tappara kasvatti Otto Mäkinen. Vie Jukurit 2-1 johtoon ja se on Otto Mäkisen liigauran avausmaali. 6.37, kolmatta erää jäljellä. Otto Mäkinen liigauran avausmaali kasvattaa seura Tapparaa vastaan. Ja lukemat taululla muuttuvat 2-1. Siinä pelaa Tappara lepsusti omalla alueella. Ensin Teemu Pulkkinen ajaa vahvasti kohti maalia.